Moro! Taas olisi aiheena laturin latausjännitteen säätö. Tällä kertaa tähän tuli potikka lisäksi. Eli tuossa näkyy tuo mun diodisarja. Siinä on 10A10 diodeja kolme kappaletta. Ja nyt tähän tuli vielä potikka, potentiometri. Tuli tuohon sitten vielä näiden diodien lisäksi tähän rinnalle. Mä nyt piirsin tässä tämmöisen nopsasti tämmöisen kaavion, niin ihmiset ehkä voi ymmärtää. Eli tuolla on akku. Sieltä lähtee tuo johto, niin kuin ennenkin lähti nuo diodit, tuossa on kolme kappaletta sarjassa. Ja tää näkyy laturin tuo sensepaikka sitten. Eli tämä on niin se johto tästä tämä näin, mihinkä nämä tuli nämä diodit. Ja tähän tuli rinnalle, näiden diodien rinnalle, tuli potikka tuonne noin. Mä nyt voin kirjoittaa, mä otoin tänne, mä nyt testailin tässä näin. Niin tää oikee, mikä mulle tänne tuli, niin oli B500K. Eli tämä on nyt 500 kilo potikka, niin kuin näkyy. Mä tässä testailin melkoisen läjän näitä. Voi mitä veetikissä siellä. Joo, muuta kuin, että mitä taas Jonitellä touhua. Mä kokein nämä kaikki. 1 kilo, 2 kilo, 5 kilo, 10 kilo, 20 kiloa, 5 kiloa, 100 kiloa. Sitten on 1 000 000 potentiometri. Ja kaikista parhaiten toimi tuo 500 kilon potikka. Mutta nämä on vaan 0,25 watti. Ja siihen tarttisi sen 1 watti. Ainakin sulakkeen. Sulaketta siihen pitäisi laittaa niin 1 amperin sulake, niin ehkä nämä ei vain kestä sitten nämä. No kohtahan se selviää, kun mä lähden tässä testaamaan. Mutta siis tällä lailla tämä on kytketty, tämä systeemi. Ja nyt mä säädän, nyt tämä on minimillä. Tämä on ladattu 15 volttiin tämä mun LTO-kennosarja. Ja sitten kun tämä luku tätä lähtee laskemaan, näin, niin latausjännite nousee. Eli mä saan tällä nyt reilun voltin nostettua latausjännitettä, että niin kuin tällä systeemillä nyt, minkä mä oon tehnyt. Ja tähän olisi voinut pistää pienemmänkin tämmöisen potika, mutta sitten tämä jännite ei olisi noussut tarpeeksi paljon. Eli mä sain tällä nyt täyden hyödyn näistä mun näistä diodeista, 10A10 diodeista, kolmesta kappaleesta. Mä pystyn tällä käyttämään ne kokonaan, se hyödyn. Eikä paljon se niinku alentaa sitä jännitettä. Ja tuolla se oli niinku reilu voltti tällä. Reilu voltti tällä 500 kilo. No, tällä se oli, tällä 100 kilo, niin tällä se oli jo vajaa voltti. Ja tälläkin se oli vajaa voltti ja tuolla 20 kiloa oli enää joku, olisi nyt alle 0,5 volttia. Ja näillä nämä lopuilla näillä ei tehnyt enää mitään. Eli täällä kyllä nämä 10 kiloa ja nämä muut, niin näillä ei tehnyt yhtään mitään. Että se oli niin kuin näistä, tästä 20 ylöspäin, niin ne alkoi vaikuttaa jotakin jo. Sitten mulla oli täällä tämmöisiä isompiakin. Nämä olisi kestänyt enemmän watteja, mutta nämä oli vaan, oli nyt 5 kiloa. Joo, 5 kilo. Niin nämä ei riittänyt. Riittänyt enää Eikä näillä nyt oli pakko tehdä sitä näillä mun tämmöisillä heiko tehonkesto omaavilla. Ja tässä oli kumminkin nyt tämmönen systeemi. Ja lähdetään nyt testaamaan, että miten tämä toimii. Eli mä käyn nyt tämän seuraavaksi asentamassa autoa. Ja toivotaan, että tämä toimii. En tiedä, riittääkö tämän tehon kesto sitten. Se nyt selviää.
Mutta näin kumminkin tämä tulee sitten. Ei ole niin kuin mikään hankala homma ainakaan omasta mielestä. Mä tämän pistän niin auton sisälle. Ja mä otan tämän, johon mä otan varmaan tupakan syttimeltä sitten. Tai jostain muualta. Katsotaan nyt jostain sitä sisältä. Ja vedän yhden piuhan vaan sinne moottoritilaan sitten. Sinne laturiin sen se paikkaa. Mä nyt seitän tämän vielä tarkemmin. Eli siis näillä diodeilla me määritetään se maksimijännitteen alenema. Eli jos me mietitään vaikka, että nämä laskisi jännitettä vaikka 0,5 volttia jokainen. Eli esimerkiksi, että kun pystyy laittaa, kun noin, meinaa tämä paperit lähtee lentoon. No, tässä nyt näkyy 0,5, eli tämä on yhteensä 1,5V, on tuo jännitteen alenema. Eli jos meillä täällä on vaikka akussa, sovitaan vaikka, että perus 14,5 volttia. Sitten jännitteen alenema on 1,5 volttia, niin tänne laturille tai tuohon sensejohtoon tai siihen sense jännitteen säätimen sensepaikkaan sinne perille menee sitten menee 14,5 volttia ja siitä miinustetaan 1,5 volttia eli 13 volttia. No niin. Astuppa siihen nyt. No hyvä, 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 hyvä. 13 volttia on täällä sitten näin. Älkää tosta välittäkö. 13 volttia. Elikkä nyt tämä jännittäjän säädin nostaa sitä jännitettä tuon 1,5 volttia. Elikkä sitten tää lataakin. Ja tässä on se joku, mitä tämä lataa jotain, joku, se on 14,5 voltteja, minkä mä tuonne laitoin. Eli tämä lataa sitten sen perusmäärän mukaan, eli 14,5 plus siihen tuo 1,5 volttia. Eli se on sitten 16 volttia. Noin. Eli se näkee 13 volttia, niin se lataa 16 volttia. Kun se haluaa pitää sen tietyn jännitteen yllä. No. Eli se voisi pelkästään niin näyttää avulla se 16 volttia, se lataa jännite. No, me halutaan säätää se näiden kahden luvun välille. Portaattomasti säätää se jännite 14,5 volttia ja 16 volttia. No, me käytetään siihen tätä botikkaa. Ja tämä pitää olla sitten justi oikein kokoinen tämän botika, että se saa säättyä koko tämän alueen. Ja sitä me tässä niin kuin haetaan sitä oikeaa kokoa, että minkä kokoinen se on. Eka testiin mulla tulee tuo P500K, eli 500 kilo botikka. Toivottavasti nyt vähän niin kuin tästä ymmärtäisi jotakin. Tästä mun piirustuksesta. Eli säädettävä latausjännite näiden kahden välillä. Juuka, täältä ne tuntuisi toimivaa ihan. Kohtuu herkkä tää säätö vaan on tässä nyt. Toimii. Näköjään tää kestää tää 0,25 wattiinkin kyllä. Ainakin näin alku on kestänyt aivan.
tosi niinku tarkka tää säätö on, että se on niinku ihan millistä kiinni, kun tää säätää, että minkä tää jää. Mutta joo, nyt on säättävä lataus kyllä tällä. Mutta mä ite kokeisin varmaan seuraavaksi potikkaa kumminkin tähän vaihtaa. Jos tähän laittaisi sen 100 kilon potikan vaikka seuraavaksi ja katsoa miten se toimisi sitten. Mutta tämä ei kyllä toimii ihan tämä, että ei tässä niinku mitään. Tuo säätö vaan on tosi tommonen tota, mitenköhän mä nyt sanoisin, tommonen hektinen, että se on kauhean niinku nopea tää säätö, että noin sääri, niin heti vaikutti noin paljon. Ja tää on vähän turhan tota nopea nyt täällä. Aivan niinku hiuksen hieno tää säätö, mutta toimii. Kokeillaan seuraavaksi tota pienempää 100 kilon potikkaa ja katsoa miten sillä toimii. No niin, nyt täällä on P100K tilalla. Tässä näkyykin huonosti. P100K kumpinkin. Katsotaan toimiko tää nyt yhtään paremmin. Laitetaan se vihkeä tulille. Tämä on huomattavasti paremman tuntune. Joo, tämä on jo selkeästi parempi tämä P100K. Mikäs tällä on minimi tällaista valoja päälle, niin tota tää on jäänitetty vähän laskemaan. Tää vähän tuuletusta päälle. Viisi näyttää olevan. 14.4. Tämä. Kokeillaan vielä yhtä pienempää. Mulla tossa on tota, 50 kiloa vai minkä mulla oli, niin kokeillaan sitä nyt vielä, että miten se toimii. Ja tämä tuntuisi toimia ihan hyvin tämäkin jo. No niin, ja nyt olisi vuorossa P50K. 50 kiloa. Kokeillaan sitä, että miten tämä toimii. Tämäkin vielä toimii aivan. Aivan hyvin.
Elikkäs kolmen diodin kanssa oli paras tuo B50K, 50 kiloa potikka. Totta kai jos pistää vähemmän diodeja, niin tulee tuo pienempi potentiometri. Elikkä vaikka jos pistää kaksi, niin se voi toimia 10 tai 20 kiloa. 10 tai 20 kiloa jo tuolla potikalla. Mutta siis mun toiminut parhaiten tuolla 50 kiloa, jos mä haluaisin saada jännitteen sinne 16 voltin tuntumaan. Eli jos mä ajatoin yhtään pienemmän, niin se rajoitti sitä jännitettä jo sitten. Mutta juu, tässä nyt toi nämä testit. Eli tuo P50K ja kolme diodia oli tälle mun Herpini laturille, Denso Herpin laturille nyt niinku paras tämä systeemi. Mä ehkä vaihan tähän vielä vaan paremman tuon potikan. Joku tuo kestää kumminkin vaan sen 0,25 wattia. Eli neljäsosa wattia, niin se on aika vähän mun mielestä, niin mä etin siihen jonkun järeemmän. Mutta sitten kun vaihtaa siihen järeemmän, niin sitten tämä lukukin varmaan tätä voi muuttua sitten. Tämä ei olekaan sitten enää oikein, jos tänne laittaa vaikka 2 wattia potikan, niin se voi olla eriste tämä näin. Kun mähän kokeilin ilman kuormaa, niin tuo B500K oli ainut, mikä toimi kunnolla. Mutta nyt toiminkin 50K jo, kun tässä oli kuormaa kumminkin vähäiset tuolla johos, mikä tuonne menee tuonne laturille. Mutta juu, tämmöiset testit tällä kertaa. Morjens!